Vauhtimesta hurin on Linka, Anna, aina täynnä selvä. On Linka, Anna, arvoitus raukee ja anka laukee, anka uutta juonta aina sahaa, anka rakka, joskus hyvää, joskus pahaa, anka takanasi. Kaiken näköisiä maahanmuuttajia. Kannoillasi, mitä teet sen kaiken kertoo. Meillä on heti näin aluksi ohjelman muutos. Valitettavasti jää pois, koska materiaali ei tullut ajoissa maahamme. Hei, minä löysin sen. Aiotko ampua? Viljonka lapset. Tietty, täytyy mennä autioon paikkaan. Oletko tosissasi? Yes! Muumipeikko ystävineen ei tiennyt, että outo lintu ei ainakaan ole muumien ystävä. Avaruus oli jo nipsu, lenteli muumilaaksossa. Helvetin kelkötin pillerin pöllerin. Mikä sinua vaivaa? Minä en löydä sitä mistään. Niin mitä? A4, 7, näkö, kivääriäni. Olisiko varas vienyt? Semmoisen vanhan tussarin, trin. Minä ammun tuohon vanhaan keloon. Et osu! Miksen mukaan? Koska et ole ennen laukaissut pyssyä. Lyödäänkö vetoa? Jotkut ovat synnynnäisiä ampuja. Älä pamauta liian kovaa, ole kilppi. Muista, ette tähtää kehenkään. Muistathan? Oho! Fuck! Tyhmä kuula. Piippu on liian ahdas. Tappamerkki. Löysitkö jonkin harvinan? En. Pelkään pahoin, että minulla on jo tämä. Eivätkö muumit ole vielä tulleet? Minä en tahdo minnekään kauas. Mikset? En ole hyvä uimari. Mikset? Jos laiva joutuu merihätään, niin olisin vain taata. Mikset? Katso säätä. Myrskyyn ei ole pienintäkään mahdollisuutta. Kaikki veneeseen. Muumi, nuuskamamma, liiskun muikkunen, nuuskaneiti. Lähdetkö sinäkin? Muumipappa sanoi, että pysähdymme jollekin saarelle. Keittiön pöydällä on kakka. Älkää olko minusta huolissanne. Nipsu on jänis.
Tämä vasta on elämä. Älä. Olemme joutuneet tyveen. Muikkunen, ota. Melo! Selvä. Vittu. Katsokaa, tuolla on saari.